Yhdysvalloissa vietettiin tiistaina kevään odotetuinta äänestyspäivää, eli supertiistaita. Are you listening? Damn. Supertiistain myötä marraskuun presidentin vaaleista on tulossa Joe Bidenin ja Donald Trumpin uusinta ottelu. Viikkokatsauksella on nyt ainutlaatuinen tilaisuus saada ainoana suomalaismediana haastatteluun nämä viriilit ja nuorekkaat presidenttiehdokkaat. Joe Biden ja Donald Trump, millaisilla teemoilla lähdette kohti marraskuun vaaleja? Näissä vaaleissa on kaksi olennaista kysymystä. Yksi, kuka minä olen? Kaksi, missä minä olen? Idiootti! Isälles et puhu noin! Saanko mä jätski, kun tää loppuu? Hyvät herrat, me puhumme nyt supertiistaista. Supertiistai? En oo koskaan kuullutkaan. Sen sijaan Super Mario, erittäin hieno mies, fantastinen putkimies, tosi läheinen ystävä. Mä sanoin sulle, että tää on erittäin huono idea. Niin, Biden ja Trump, millaista vaalitulosta te ennustatte? Mä en ole koskaan ollut näin varma mun voitostaan. Joe Biden, onko Trumpin voitto todella varmempi kuin koskaan? Kaksi asiaa on varmaa. Nyt on vuosi 1949 ja pikku Joella on ensimmäinen koulupäivä. Näin. Vedetäänkö köpi johdot irti? Niin heistä vedetään. Ei, vaan videoyhteydestä. Verkkoyhteydestä. Joo, se sopii ilman muuta. Kiitos Trump ja Biden.